Tässä nyt vähän testaillaan tuota minifippiä. Aikamerkkiasemien kuuntelussa. Mieltä CV-mode ei kyllä missään muualla oikeastaan tarvikkaan, mutta tässä nyt saa vähän sopivampaa äänenkorkeutta tuohon, kuin jos sitä AML kuuntelisi. Täällä on nyt tää 60 kHz asema tässä rakalissa ja ihan hyvinhän täältä tuolta tuntuu tulevan. Sama asema on tuolla Tentekissä, jos pistät. DCF-77 tämän rakalin. Siellähän on ihan samankaltainen piipitys, mutta taustalta kuuluu semmoinen lirutus aina välillä, että tuleekohan se tältä asemalta, kyllä se varmaan samalta asemalta tulee, siellä tulee jotain koodia. Tästä on tuolla kuudessa ollut myöskin. Mulla ei toistaise, kun tää on tässä nyt vähän irrallaan heitettynä tää rakali, niin tää ei ole lukittu tuolta taajuusreferenssiin, että tästä mä en nyt rupee mitään ihmeempiä sen enempää tekemään, että sitten yksi standardiasemahan tietysti on toi Ranskan aallois. No, kuinka se kuuluu lausua? 152, mutta sehän on ihan normaali yleisradioasema, mutta se on vaan siitä huolimatta niin kuin tarkasti taajuudella. Siltä tää kuulostaa. Aika monen standardiasema.